Jumala rauhaa teille kaikille. Mä haluan teille tänään puhua varastamisesta. Varastaminen on varmaan aika lailla semmoinen perusjuttu Raamatusta. Ja 8. käsky se on, että älä varasta. Ja se on sellainen ihan aika selkeäkin asia, jota sitten opetetaan ihan pienestä lapsesta, että ei saa varastaa. Ja tämä on ihan selkeä juttu. Varmasti monille meistä, mutta jos vähän syvemmälle katsotaan sitä asiaa, niin Raamattu myös puhuu muunlaisesta varastamisesta. Ja oikeastaan mä ajattelin sitä, että aika paljon tänä päivänä varastetaan asioita hengellisessä mielessä. Mietitään semmoista erikoista aikakautta, että silloin mäkin kun tulin uskoon silloin viime vuosituhannella, ja niin on ollut uskossa tosiaan 36 vuotta tässä suurin piirtein, ja asiat oli hyvinkin selkeitä, oli hyvin selkeitä tilanteita seurakunnassa, oli tiettyjä auktoriteetteja, joita kunnioitettiin, ja tänä päivänä niin meillä aika paljon seurakunnissa menee aikaa ja voimavara siihen, että meidän täytyy selviä asioita pitää yllä, ja tavallaan se työ menee siinä sitten vähän niin kuin, miten se sanoisi, että työ on, kun meillä kaikilla on tietty määrä aikaa omassa elämässä, ja voimavaroja omassa elämässä, ja silloin se on kaikesta muusta työstä pois, jos joutuu tietynlaisia selviä asioita pitämään koko ajankin yllä seurakunnassa ja selittämään tietynlaisia selkeitä asioita. Ja se on semmoinen luottamus tavallaan, mitä me voitaisiin ajatella, että meillä on niin kuin seurakuntaa ja seurakunnan johtoa ja Jumalan sanaa. Eli me joudutaan tänä päivänä selittelemään niin kuin Jumalan sanaa, että miksi me toimitaan Jumalan sanan mukaisesti. Ja mun mielestä se on väärin. Että sana selittää itse itseänsä ja sitä ei kannata ihan hirveästi lähteä selittelemään sitä sanaa, vaan ottaa niin kuin se on kirjoitettu. No Raamattu puhuu eräänlaista varastamisesta. Ja se on toisessa Samuelin kirjassa 15. luku ja ensimmäisestä 6. jakeeseen. Mutta sitten tapahtui, että Absalom hankki itselleen vaunut ja hevoset sekä 50 miestä, jotka juoksivat hänen edellänsä. Ja Absalomilla oli tapana asettua varhain aamulla sen tien varteen, joka vei portille. Ja kun joku oli tulossa kuninkaan eteen saamaan oikeutta riita-asiassaan, kutsui Absalom hänet ja kysyi, mistä kaupungista sinä olet. Kun tämä vastasi, palvelisi on siitä ja siitä Israelin sukukunnasta, sanoi Absalom hänelle. Asiasi on kyllä hyvä ja oikea, mutta kuninkaan luona ei ole ketään, joka sinua kuulisi. Ja Absalom sanoi vielä, jospa minut asetettaisiin tuomariksi maahan, silloin tulisi minun eteeni jokainen, jolla on riita ja oikeusasia, ja minä antaisin hänelle oikeuden. Ja kun joku lähestyi kumartaakseen häntä, ojensi hän kätensä hänen ja suuteli häntä. Näin Absalom teki kaikille israelilaisille, jotka tulivat kuninkaan eteen saamaan oikeutta, ja niin Absalom varasti Israelin miesten sydämet. Eli Absalom varasti Israelin miesten sydämet. No te varmaan pääsette vähän mukaan nyt tässä, että mitä mä ajan tässä takaa tällä varastamisella. Eikä mä ajan nyt juuri tätä takaa, että tosiaan Absalom varasti israelisten miesten sydämet. Ja mitä oli niin kuin tapahtunut tässä tilanteessa? Me muistetaan, kuinka oli käynyt sellainen tilanne, että aikaisemmin 13. luvussa puhutaan siitä, kun Ammon oli Absalomin sukua velipuoli ja hän niin kuin väkisin makasi Absalomin sisaren Taamarin. Ja tästä oli käynyt sellainen tilanne, että tämmöinen älytön tilanne suvussa oli käynyt ja tavallaan mitä Jumala oli myös ilmoittanut siihen aikaisemmin, että mitä tulee käymään. Ja käynyt semmoinen tilanne myös, mitä kävi Absalomille sitten, eli 9. Puhutaan, niin kuin, että Absalom ei missään vaiheessa vihastunut. Hän ei sanonut mitään asiaa tässä tilanteessa, ei hyvää eikä pahaa. Eikä hän kätke tämän oman vihansa ja oman surunsa sydämeensä. Ja sitten te muistatte, kuinka hän pääsi kaksi vuotta, niin hän pääsi sitten takaisin sen kaupunkiin ja pääsi sitten, ikään kuin sai sen asian niin kuin anteeksi, vaikka mitään sitä asiaa ei ollut käsitelty, ei ollut anteeksi pyydetty millään lailla, vaan hän pääsi niin kuin koira veräjästä sitä tilanteesta. Ja tämmöinen oli tässä tilanteessa taustalla. Ja Absalomi oli kuninkaan näköinen ja kuninkaan oloinen. Te muistatte, kuinka Sauli vihittiin kuninkaaksi ja Raamattu puhui, että kuinka hän oli päätänsä pitempi ketään muuta israelilaisia ja oli ulkomuodoltaan tällainen. Daavid oli myös sen näkö, että hän oli verevä nuorukainen ja kaunis katsella ja tämmöinen niin sanottu kaunis poika. Ja Absalomista sanotaan myöskin, että hän oli tällainen komea mies ja hänen ulkomuotonsa oli tällainen komea.
Ja myös niin ehkä ihmiset ajatteli syvällä sisimmässä, että tässä on sellainen mies, mikä on tulevaisuudessa Israelin kuningas. Ja näinhän se oikeastaan meidänkin päivinä, jos ajatellaan sitä, että eräs saarnaaja sanoi hyvin, kun oltiin kotiseuroissa, niin hän sanoi, että kun oli paljon porukkaa siellä, oli monta huonetta ja sanoi, että te ette ehkä minua näe täältä nyt, mutta ei minusta ole paljon katseltavaakaan. Ja niin näinhän se onkin tilanteessa. Kenties hyväkin asia, että näin on, että Jumalaa kunnioitetaan. Mutta jotkut saattavat näyttää ikään kuin he olisivat Jumalan palvelijoita. He saattavat näyttää ikään kuin heidän tietonsa ja osaamisensa olisivat sitä, että he ovat Jumalan voideltuja. Ja paljon tällaista asiaa onkin varmasti, että on tällaisia ihmisiä. Mutta se lopullinen silaus, mikä tulee siitä sitten, kun lähdetään menemään eteenpäin, niin huomataankin, että tässä ihmisessä kaikki asiat eivät ole niin kuin pitäisi olla. Vaikka he tietävät paljon asioita, he näyttävät, he osaavat käyttäytyä, ja on paljon osaamista ja kenties armolahjoja, että Jumala heitä käyttää ja toimii. Mutta loppupeleissä siellä on jotakin sellaista taustalla, mikä ei ole oikein. Ja tässä oli myös Absalomilla joku sellainen asia taustalla, että kaikki asiat eivät olleet Jumalan kanssa kunnossa. Ja se oli se tilanne, että hän ei ollut tehnyt parannusta tästä synnistään. Vaan hän oli päässyt ikään kuin koira veräjästä tässä tilanteessa. Ja hän oli päässyt sellaiseen asemaan ja lähtenyt sellaiseen tilanteeseen. Eli kuninkaan auktoriteettia viemään pois kuninkaalta. Aika vaikea on oikeastaan ymmärtää sitä, etteikö se Daavidi olisi nähnyt sitä tilannetta. Etteikö hän olisi tiennyt, mitä tapahtuu siellä. Mutta Daavidilla olisi täytynyt olla siinä tilanteessa jämäkämpi ja puuttua siihen tilanteeseen. Mutta kenties hän rakasti tätä poikaa, niin kuin myöhemmin me tiedetään tässä tilanteessa, että hän oli tosi surullinen siitä tilanteesta, kun Absalomia lähdettiin sotimaan, niin hän sanoi, että pyrkikää nyt pitämään tämä poika hengissä. Ja sitten kun poika kuoli, niin hän piti valittaa siellä sillä, että siitä jouduttiin jopa puuttumaan siihen tilanteeseen. Että nyt jos et tule tämän kansan eteen, niin sitten käy huonosti tässä tilanteessa. Eli Daavidi ei puuttunut siihen tilanteeseen, vaan hänen olisi pitänyt puuttua siihen tilanteeseen. Ja hengellisessä kentässä on tällaisia miehiä, vaikuttajia tänä päivänä, jotka pelaavat asioita omaan pussiinsa. He käyttävät Jumalan nimeä, Jumalan sanaa, Jumalan auktoriteettia ikään kuin he ajaisivat Jumalan asiaa, mutta he ovat langenneet yhteen syntiin, yhteen perisyntiin ja se on ylpeys. He luulevat itsestään enemmän kuin he ovatkaan. He asettavat itsensä sellaiselle paikalle, mikä Jumala ei ole heitä asettanut. Ja sen tähden tapahtuu tuhoja ja vaikeita tilanteita seurakunnissa. Ei niin arvosteta eikä auktoriteetteja arvosteta, eikä pidetä niitä auktoriteetteja tärkeänä, vaan ajatellaan, että hänellä on erityinen Jumalan kutsu. Hänellä on erityinen Jumalan näky, hän on erityinen Jumalan henkilö tähän tilanteeseen, kenet Jumala on voidellut. Ja sen tähden seurakunnissa on ongelmia, koska nämä profeetat, nämä tietäjät ja osaajat, jotka ovat kenties aika päteviä ja osaavia. Monella lailla heistä voisi tulla eräänä päivänä sellaisia Jumalan miehiä ja Jumalan naisia, jotka tekevät työtä, jotka saavat jotakin aikaiseksi. Mutta siellä taustalla on joku sellainen kasvamattomuus, osaamattomuus ja ei ole kaikkia Jumalan kouluja käyty lävitse. Heidän aikansa ei ole vielä tullut, mutta he eivät malta sitä odottaa. Ja silloin, kun tämmöiset tilanteet tapahtuu seurakunnassa, niin se aiheuttaa seurakunnissa aiheuttaa aina ongelmia. Se aiheuttaa ongelmia, koska yleensä sielun vihollinen, kun tulee, niin se ei tule ovesta sisälle niin sanotusti ulkopuolelta, vaan se tulee seurakunnan sisältä. Ja seurakunnan sisältä alkaa hajottamaan seurakuntaa. Ja tämä on se ongelma, koska nähdään myös näissä tilanteissa paljon oikeitakin. Mutta siinä on asioita väärin. Käytetään Jumalan nimeä väärin, käytetään hengen auktoriteettia väärin ja noustaan auktoriteetteja vastaan. Ja sen tähden työ on tänä päivänä niin haasteellista. Meidän täytyy olla semmoinen hengen tuntemus, meidän täytyy olla semmoinen osaaminen, mutta ei se vaikuta siihen, koska ihmiset tekevät päätöksiä. He tekevät päätöksiä omassa elämässään, kuinka toimia.
Mutta mä sanon sellaisen asian, että jos ihminen, joka on hengellinen ihminen, joka on todella hengellinen ihminen, joka rakastaa Jeesusta, rakastaa Jumalan sanaa, rakastaa seurakuntaa, hän ei koskaan käy seurakuntaa vastaan taistelemaan. Hän ei koskaan rupea hajottamaan laumaa. Hän ei koskaan tee sitä. Ja sen tähden niin kuin näilläkin ihmisillä on sana suussa, mutta se ei ole sydämessä. Se ei ole sellaista sydämen uskoa, todellista yhteyttä Jeesukseen, joka on kokenut sellaisen Jeesuksen läsnäolon ja Jeesuksen pyhyyden ja puhtauden, koska he eivät tekisi tällaisia asioita. Ja sen tähden voi se sekoittaa niin kuin seurakuntia ja sen takia tämmöisiä absalomeja on, että he varastavat sen kunnian. He eivät varasta ainoastaan kunniaa muuta kielellä se kuuluu, vaan he varastavat Jumalan kunnia. Ja he hyökkäävät ei ainoastaan ihmistä vastaan, vaan seurakuntaa vastaan sekä itse Jeesusta vastaan. He käyvät sotaa Jeesusta vastaan. Ja niin kuin sanassa sanotaan, että kun he ovat kehuneet, että he ovat viisaita olevansa, he ovat tyhmäksi tulleet. Vaikka kuinka viisaita kehuvat olevansa. Ei sillä ole mitään merkitystä, paljonko ihminen käy tänä päivänä kouluja, vaikka hän on minkälainen teologian maisteri tai tohtori tai ihan mitä tahansa. Mutta jos hän ei ymmärrä Jumalan sanaa ja sitä lukemaansa, mitä hän lukee Jumalan sanasta, niin voidaan sanoa, että hän on aivan tyhmä. Vaikka sanotaan, että ei ketään saa sanoa tyhmäksi, mutta tässä tilanteessa voidaan sanoa. Hän on täysin ymmärtämätön niin kuin Raamatun todellisesta periaatteista, mikä on Raamatun periaatteet ja mikä on Raamatun todellisuus ja kuinka tulee elämään. Tämä olisi helppoa tämä ihmisen elämä, jos se kävisi kouluja 4-5 vuotta ja sitten sanoisi, että nyt sä oot siihen tehtävään valmis. Että nyt sä oot semmoinen Jumalan mies tässä, että ne Jumalan lupaukset, mitä Jumalan sanassa sanotaan, niin ne toteutuu sitten, kun sä meet pönttöön ja rupeat saarnaamaan. Kyllä ne Jumalan miehet ja naiset tehdään siellä erämaissa, ne tehdään siellä Jumalan kouluissa, siellä epätoivon paikoissa. Siellä verettömissä erämaissa, minkä Jeesuskin joutui. Jos me muistetaan, kuinka Jeesuskin joutui erämaahan, Jumalan pyhä henki hänet ajoi sinne erämaahan. Te muistatte, kuinka Jeesus oli kasteella, sitten hän jo meni erämaahan Jumalan pyhän hengen voimassa ja voitossa. Ja sitten kun hän tuli sieltä, hän tuli Jumalan pyhässä hengessä ja voitelussa. Eikä siellä tehdään Jumalan miehet ja naiset. Ja jos meillä ei ole tätä kokemusta olemassa, tai me on kenties väärin toimittu siellä erämaassa, me ei mentykään siihen ristijuurelle ja kuoltu itsellemme. Jos me ei olla kuoltu itsellemme, niin me ei voida koskaan nousta sieltä voittajana. Meidän täytyy kuolla meidän itsellemme. Meillä on erilaisia niin kuin haluja. Meillä on niin kuin halu tulla olla jotakin. Meillä on tietynlainen halu saada arvostusta. Ja meillä on tämmöinen sisäinen halu olemassa. Ja se on tietynlainen oikeakin halu olla. Mutta me saamme sen, kun me koemme Jeesuksen omassa elämässä. Me saamme semmoista arvostusta. Me tunnetaan, että me ollaan tärkeitä. Me saadaan kokea Jumalan rakkaus meidän elämässämme. Ja saadaan kokea se, että niin me olemme tällaisina riittäviä. Meidän ei tarvitse olla mitään, kun vaan Jeesus on jotakin. Jeesus on se todellinen jotakin. Ja sen takia Jumala voi käyttää heikkoja ihmisiä ainoastaan, jotka ovat itsessään tyhjinä. Fariseukset olivat sellaisia ihmisiä, että he tiesivät ja he osasivat kaiken. Ja niin kuin Jeesus sanoi, että varokaa sitä fariseusten hapatusta. Varokaa sitä hapatusta. Ja Raamattu myös sanoo sitä todellakin, että älkää katsoko heidän muotoaan. He olivat hienosti pukeutuneet, he tunsivat sanan, he väittelivät sanasta. Mutta he ajattelivat, että kansa oli kirottu. Ja minkä takia hän sanoi? Johanneksen evankeliossa puhutaan siitä, että he ajattelivat, että kansa on kirottu. Minkä tähden? Koska, sen tähden, koska he ovat oppimattomia. He eivät tunteneet niin kuin Jumalan sanaa. Eli nyt on se ongelma tässä oppineisuudessa ja kaikessa muussa, että se ei kosketa tavallista ihmistä. Se ei kosketa tavallisen ihmisen ongelmia ja tilanteita, missä ihminen tulee. Ja mä oon sanonutkin meillä, että jos meidän seurakunnan kokouksessa sana ei vaikuta tai laulut tai kenties todistus niin ihmisiin, niin me ollaan menetetty jotakin. Me ollaan tavoitettu sitä ihmistä. Ihmiset, kun tulee kokouksiin meille, niin he tulee jostakin syystä. Tekin olette tänään tullut tänne jostakin syystä. Joku on vetänyt teitä sinne ja tuskin te aina tuutte ihan niin kuin muodon vuoksi tai sen takia, että te olette tottuneet tulemaan, vaan te odotatte Herralta jotakin. Että Jumala jotakin teille puhuu jonkun asian kautta.
Eli kun Jumalan pyhä henki lähtee toimimaan seurakunnassa, se luo aina uutta. Se vie aina semmoisen tilanteen niin kuin eteenpäin Jumalan mielen mukaisesti. Ja tapahtuu, että kun henki vaikuttaa seurakunnassa, niin se tuo ihmiselle sellaisen tunteen, että hän on Jumalan rakas ja Jumala hänestä välittää ja ihmiset hänestä välittävät. Se ei ole ainoastaan sitä, että Jumalan armolahjat vaikuttavat seurakunnassa. Meillä kun olette helluntalaistausta, niin me tiedetään, että kuinka paljon helluntalaisuudessa on painotettu armolahjoja. Ja mä oon ihan samaa mieltä siitä, että armolahjat on tosi tärkeitä seurakunnan rakentamiseksi. Mutta se on myös tärkeää, että me huomataan, että Kristus saa muodon meistä. Että Kristus pääsee asumaan meihin. Kristus asuu meissä ja Kristuksen valo, Kristuksen kirkkaus, Kristuksen ajatukset ja Kristuksen mieli saa vaikuttaa meissä. Että ihmiset voivat nähdä toinen toisissaan, että hei, tässä on jotakin suurempaa tässä ihmisessä. Tässä on Kristus tässä ihmisessä. Tämä ihminen on päässyt menemään omassa elämässä niin eteenpäin, että Kristuksen valo loistaa tästä ihmisestä. Ei ole niin kuin tässä, sain erään puhelun ja tiesinkin sitä tilanteesta vähän tuossa ja tapahtui erää paikkakunnalla, ei ollut vain seurakuntalaisia, mutta kolme seurakuntalaista tapasi eräs kahvilassa ja he rupesivat siinä juttelemaan. Ei aikaakaan, kun ne rupesivat sitten tappeleen keskenään, ei ihan fyysisesti, mutta suusanallisesti tappeleen keskenään. Siinä kävi sellainen tilanne, että ihmisiä lähti pois siitä, se oli kova äänistä taistelua, ihmisiä lähti pois siitä. Voitte kuvitella, minkälainen tilanne siinä on pienessä kahvilassa. Ja kun pieni kylä on, niin kaikki tiesivät ainakin varmaan toisen ihmisen niistä sitten, tai toinen ihminenkin on aikoinaan toiminut pastorina ja noin vapaissa suunnissa. Ja jos mä niin kuin ajattelen sitä tilannetta, niin sehän olisi ihan täysin mahdoton asia, että tällainen asia käy jossakin kahden, kolmen ihmisen tapaamisessa jossain ulkopuolella seurakunnan tai yleensä missään tilanteessa. Eihän tällaisia asioita voi tapahtua. Tällaisia asioita ei saa tapahtua. Mutta jostakin syystä tämä asia tapahtuu. Mutta mä mietin sitä, että tässä on jäänyt jotakin tietämättä ja osaamatta Jeesuksesta ja Jumalan sanasta. Ja mä ihmettelen suunnattomasti, koska toinen näistä osapuolista oli pastori. Että mitä on tapahtunut. Ja mulle nousi nämä asiat niin kuin sydämelle, että se on tosiaan tapahtunut, että sana on ollut suussa, mutta sana ei ollut sydämessä. Roomalaiskirje 10. puhutaan muistaakseni tästä. Sana on sinun suussasi, sana on sinun sydämessäsi, me julistamme totuuden sanaa. Ja jos me julistetaan totuuden sanaa, se tarkoittaa sitä, että me eletään totuudessa. Me emme voi olla kahden eri tien kulkijoita. Ei se tarkoita aina sitä, että me ollaan tuolla ja eletään synnissä ja ollaan alkoholissa tai jossain kiinni. Vaan se tarkoittaa ihan näitä asioita, kahden tien kulkemista, että me eletään Jumalan sanan mukaisesti. Ei olla tällä Absalomin tiellä, joka yrittää varastaa itsellänsä jotakin sellaista, mikä ei hänelle kuulu ja jotain sellaista, mitä ei hänelle ole koskaan annettu. Taivaallisen valtakunnan kuninkuuden. Tämä on se tilanne. Meidän täytyy olla jotakin Kristuksessa. Jotakin meidän mielen muutosta, kun me uskonnollaan tultu ja käyty kulkemaan tätä tietä. Meidän elämässä on täytynyt muuttua jotakin sellaista todellista meidän elämässämme, ettei me ainoastaan tunneta sanaa. Ei me ainoastaan tunneta, että armolahjat vaikuttaa meidän kauttamme. Meidän täytyy olla sitä todellista Kristuksen seuraajia. Sananmukaisia Kristuksen seuraajia. Ja Kolossalaiskirje 2:4. Tämä minä sanon, ettei kukaan teitä pettäisi suostuttelevilla puheilla. Ja 18. Älköön teiltä riistäkö voittopalkintonne kukaan, joka on mietinyt nöyryyteen, enkelien palvelemiseen, pöyhkeilee näystään ja on lihallisen mielestä turhaa paisuttelemaan. Tässähän on, niin kuin tässä 18. luvussa puhutaan ihan oikeita asioita. Puhutaan nöyryydestä, enkelien palvelemisesta, pöyhkeilee näystään ja on lihallisen mielestä turhaan paisuttamia. Eikä tässä hyvin mun mielestä kerrotaan siitä, kuinka ihminen voi oikeilla asioilla väärin kerskata lihallisia asioita. Ja näitä asioita tuoda ihmisten tietoon. No minkä tähden hän tuo niitä ihmisten tietoon? Sen tähden, että hän saisi kunniaa ihmisiltä. Sen tähden, että hän voisi olla jotakin ihmisten silmissä. Mutta
Mä muistan aikoinaan, kun uskoon tuli ja niin kävin sitten kokouksessa ja rukouskokouksessa. Ne vanhat mummot, kun he kävi rukoilemaan. Ehtoollisen jälkeen mentiin polvilleen siihen lattialle, ja ei se mitään, vaikka se mummo oli melkein 90, se ihan hyvin taipui siihen. Ja hän oli polvillaan siinä rukoilemassa. Siinä vaiheessa, kun rukoiltiin ja tämä vanhempi ihminen rukoili, niin siinä vaiheessa tuntui, että tässä on jotakin todella pyhää nyt. Tässä on jotakin aivan semmoista suurempaa, mitä voisi ajatella ja kuvitellakaan, että sai kokea sellaisen Jumalan pyhyyden tällaisen ihmisen vieressä. He olivat semmoisia maahiljaisia. Ei he itsestään melua pitäneet. He tulivat siihen kokoukseen ja kuuntelivat sanaa ja eivät välttämättä olleet niin sanotusti mistään vastuusta välttämättä seurakunnassa. Kenties joissakin vastuissa, mikä nyt ei ollut tämmöistä näkyvää vastuutta. Mutta todellisuudessa he olivat varmasti niitä, jotka pitivät sen seurakunnan pystyssä. He olivat esirukoilijoita. He eivät puhuneet niistä omista kokemuksistaan. He eivät puhuneet, että minkälaisia hetkiä heidän Jumalan kanssa oli ja... Mutta kenellekään ei jäänyt epäselvyyttä siitä, etteivätkö nämä ihmiset olleet Jumalan hengen voitelussa. Ja mä oon miettinyt, että mihinkä meillä seurakunnissa on kenties jäänyt semmoinen Herran pyhyyden kohtaaminen. Sellainen pyhyyden kohtaaminen, jossa me saataisiin kohdata niin kuin Jumala, että tässä on niin kuin sellainen pyhä paikka. Tässä on niin kuin semmoinen pyhyyden paikka, jossa kaikki meistä riisutaan, kaikki ylimääräinen. Voiko me seurakuntana päästä sellaiseen tilaan meidän kokouksissa ja rukouskokouksissa, jos me koetaan, että Herra, että tässä on niin pyhä hetki meillä nyt. Tässä on Herra sun valtasuuruutesi, tässä on sun pyhyytesi, tässä on sun kirkkautesi. Ja me nähdään, silloin me nähdään meidän oma pienuutemme ja oma heikkoutemme ja oma syntisyytemme. Me, jotka luullaan, että me ollaan jotakin, tai me luullaan, että me saadaan tästä Jumalan valtakunnan työstä jotakin vähän palkkioon. Ei, me ollaan vaan tyhjiä astioita. Mä muistan semmoisen vanhan Jumalan valtakunnan työntekijän, joka... Mä olin hänen kanssaan vähän tekemisissä ja hän asui niin kuin fyysisesti kaukana, mutta hänen noin poikansa joskus asui siinä Toijalassa. Ja hän tuli sitten ja hän sanotaan, että vuoden välein. Ja hän on hirveän rohkaiseva mua kohtaan. Hän oli hirveän rohkaiseva ja mä jotenkin siellä pelkkä läsnäolo rohkaisi mua ihan hirveästi. Ja hän oli ollut sellainen niin kuin saarnamies, joka oli tehnyt semmoisia pienimmissä seurakunnissa ja vähän semmoinen korpisaarnaaja oli käynyt telttakokouksissa että puhumassa. Ja hän kävi sellainen tilanne, että hän oli mennyt sitten sydämen ohitusleikkaukseen tai sydämen leikkaukseen. Ja hän oli siinä leikkauspöydällä ja hän oli vedetty tästä auki kaikki ja otettu sydän esille. Ja hän oli siinä niin kuin täysin niin kuin fyysisesti huonossa voinnissa ja psyykkisesti huonossa voinnissa niin kuin on. Ihminen on siinä tilanteessa. Ja Jumala rupesi puhumaan hänelle. Jumala sanoi hänelle, että sä et ole kuule yhtään mitään. Aika erikoinen. Ihminen, joka on siinä heikkouden tilassa. Jumala puhuu, sä et ole yhtään mitään. Ja sanoi, että hän ymmärsi sen tilanteen. Sanoi, että hän oli vähän niin kuin sellainen ajatusmaailma, sellainen ylpeys tullut, että hän nyt on vähän jotakin. Hän on nyt vähän jotakin tässä, kun hän on tämmöinen saarnamies ja hän on käynyt pienistä, hän on palvellut eli seurakuntia ja tehnyt Jumalan valtakunnan työtä vuosikymmenet elämässänsä. Mutta Jumala sanoi, että sä et ole yhtään mitään. Ja siitä alkoi hänen toinen työnsä. Siinä alkoi hänen toinen, Herra uudisti hänen palvelustyönsä siinä tilanteessa. Ja hän sai olla vielä joitakin vuosia, ehkä toistakymmentä vuotta sitten vielä Jumalan valtakunnan työssä eläkkeellä. Hän oli tietenkin, mutta hän sai tehdä tämmöistä työtä edelleenkin elämässä eteenpäin. Jos sä oot tänä päivänä vaikeuksissa ja ongelmissa ja sulla on sairautta, sulla on ihmisuuden ongelmia, sulla on taloudellisia ongelmia, sulla on masennusta ja ahdistusta, niin se ei tarkoita sitä, että Jumala on sut hylännyt, vaan sä oot Jumalan koulussa. Ja se Jumala valmistaa sua siihen tehtävään, Jumalan tehtävään. Ja Jumala käyttää varmaan sua nyttenkin. Jeesus sanoi itsestä, että hän on hiljainen ja nöyrä sydämeltä. Ja tämän kaltaisia meidänkin pitäisi olla hiljaisia ja nöyriä sydämeltämme. Että Jumalan valtakunnan työ menisi eteenpäin. Jaapokin kolmannessa kirjeessä, 3 ja 13 puhutaan tämmöinen. Ensin siellä puhutaan näistä kielen synneistä, mutta sitten myös puhutaan.
Kuka on viisas ymmärtäväinen teidän joukossanne? Tuokoon hän näkyviin tekonsa hyvällä vaelluksella, viisaudessa ja sävyisyydessä. Mutta jos teillä on katkera, kiivaus ja riitaisuus sydämessäni, niin älkää kerskatko, älkääkä valheko totuutta vastaan. Tämä ei ole se viisaus, joka ylhäältä tulee, vaan se on maallista, sielullista, riivaajien viisausta. Siellä, missä on kiivaus ja riitaisuus, on siellä epäjärjestys ja kaikkinainen paha meno. Mutta ylhäältä tulee viisaus on ensinkin puhdas, sitten rauhaisa, lempeä, taipuisa. Täällä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Se ei epäile, ei teeskentele. Vanhurskauden helmä kylvetään rauhassa rauhantekijöille. Raamattu puhuu se, että meidän vaellus tulee viisaudessa ja sävyisyyden hengessä esille. Nämä on kauniita sanoja, tosi kauniita sanoja. Viisauden ja sävyisyyden hengessä. Kuka on viisas teidän keskellä? Tuoko hän sen omalla vaelluksellaan julki muille? Ei tarvitse sanoa, että hei, että mä oon viisas kaveri, että mä oon tieni ja osannut. Kyllä se Jumalan seurakunta näkee, kuka on viisas ja ymmärtäväinen. Ja Raamattu puhuu tässäkin, jos teillä on katkera kiivaus ja riitaisuus sydämissä, niin älkääkä kerskatko, älkääkä valheko totuutta vastaan. Nämä on kovia sanoja. Totuus, mikä on totuus? Se on Jeesus. Jeesus, kun tuli, hän on tänne armoa ja totuutta. Ja Jeesus puhuu sitä, että hänen lampaansa kuulevat hänen äänensä. Mikä on se Jeesuksen ääni? Se on se Jumalan sana. Jos kun me ollaan hänen lampaitaan, me toimitaan Jumalan sanan mukaisesti. Me eletään Jumalan sanan mukaisesti, me vaelletaan Jumalan sanan mukaisesti. Ei se tarkoita sitä, että näissä kokouksissa, vaan ihan missä tahansa arkena me kuljetaankin, me vaelletaan siellä Kristuksen kirjeinä. Ja me ollaan niitä evankelistoja sillä, vaikka me välttämättä puhuta yhtään mitään, niin me ollaan niitä evankelistoja. Me ollaan ne Kristuksen kirjeitä, me ollaan valona ja suolana tälle maailmalle, joka on kadotukseen menossa. Ja sen tähden on niin tärkeää. Kaikki ihmiset, jotka on tässä tilanteessa, te rakennette seurakuntaa. Mihinkä seurakuntaan te sitten kuuluttekaan? Te rakennette kaikki ihmiset seurakuntaan. Mä tajusin vastasin tässä oikeastaan tänä vuonna, kun mä olin tässä Tampereella. Mäkin olen aika paljon uskossa ja ollut Jumalan valtakunnan tuessa nyt jonkun aikaa. Niin mä vasta tajusin sen, että kuinka iso merkitys jokaisella yksilö uskova ihmisellä on siihen, että he rakentaa Tampereen vanveiseurakuntaa. Heidän vaelluksellaan, heidän alttiudellaan palvella, että kaikki asiat onnistuu. Ja sen tähden, kun asiat rupeavat rullaamaan ja menemään eteenpäin, me nähdään, kun ihmisiä tulee seurakuntaa. Ja sitten, kun me nähdään, että Jumala näkee, että nyt Jumalan seurakunta on mennyt eteenpäin. Täällä on sellaisia sisaria ja veljiä, niin heidän on alttiutta palvella. Niin hän voi lähettää siihen seurakuntaan sitten niitä pieniä lapsia, joita täytyy juottaa ja antaa sitä tuttipullomaitoa. Sitä maitoa, opettaa niitä perusasioita, olla rinnalla kulkijoita. Koska ei se auta mitään, että jos ihmiset tulee uskoon ja sitten he tulee uskoon ja sitten lähtevät pois, kun kukaan ei heistä pidä huolta. Ei me voida uskovia, tämmöisiä nuoria ihmisiä, niin ei me voida tuoda heitä johonkin järjestelmään. Ja tässä on tämmöinen järjestelmä, että nyt sä tulet uskoon ja sitten sä käyt kastella ja sitten sä täytyy pyrkiä suurin. Se onkin siinä sitten. Ei se on vielä. Se on hyvä alku. Mutta tarvitaan paljon enemmän. Heidän täytyy vielä opetuslapseuttaa oikeisiin arvoihin, oikeisiin Jumalan sanaa, niin että he kokevat turvallisuutta. He kokevat, kun he pelastuvat sitä maailmasta, että heitä ymmärretään, heitä rakastetaan. Joku saattaa olla vielä kiinni jossakin synnissä ja hän taistelee sen kanssa. Meidän täytyy olla heille rinnalla kurkijoita ja ymmärtäviä, eikä heti sanota, että nyt kun sä oot tullut uskon, niin kaikki pitää jäädä. Näinhän se pitäisi periaatteessa olla. Mutta kun aina asiat ei mene silleen. Vaan se on sillä tavalla, että me tarvitaan pitkämielisyyttä ja rakkautta. Me tarvitaan näitä ihmisiä kohtaan sellaista Jumalan rakkautta, mitä meistä ei ole. Meissä ei ole sitä rakkautta. Vaan se on sitä Kristuksen rakkautta meissä. Me tarvitaan sitä Kristuksen rakkautta näitä ihmisiä varten. Että he pysyisivät, he lähtisivät kasvamaan Jumalan tuntemisessa. Ja ketä he katsovat? He katsovat meitä. Tässä on sellainen Jumalan pyhä, joka on sellainen todellinen Jumalan pyhä, joka elää Jumalan sanan mukaisesti. Hän toimii, hän käyttäytyy muuta kohtaan kunnioittavasti. Hän ei väheksy ketään, vaikka joku sanoo jonkun pahankin sana hänelle tai jotain muuta, niin hän vaan ikään kuin kääntää toisen poskeen ja sanoo, että juu, että
Kenties se on silloin tai sitten se ei ole tai jotain muuta. Eli me tarvitaan tällaista Kristusta. Me tarvitaan se, että Kristus saa muodon meissä. Kristus pääsee kasvamaan meihin. Jesajan kirje 11 sanoo tällaisen ennustuksen. 1 ja 2. Mutta Iisain kannosta puhkeaa virpi ja vesa versoo hänen juuristaan. Ja hänen päällään lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, neuvon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Iisain kannosta, eikä Daavidin pojasta, tästä puhutaan Jeesuksesta. Ja tässä on näitä erilaisia asioita. Herran henki, viisaus, ymmärrys, neuvo, voima, tieto ja Herran pelon henki. Nämä olivat Jeesuksen erilaisia ominaisuuksia, mitä hänellä oli. Ja tällaisia ominaisuuksia, kun me muutumme ja me rupeamme kasvamaan Kristuksen kaltaisuuteen, niin me muutumme ja Herra antaa tämmöistä henkeä meille. Me ymmärretään, että meillä on ainoastaan isä, poika ja pyhä henki. Meillä on kolme henkeä. Mutta nämä on semmoisia hengen ominaisuuksia, mikä Jeesuksella oli ja mikä tulee meihin. Eli pyhä henki on Kristuksen henki. Ja me muutumme tämän kuvan kaltaiseksi. Ja jos mä sanoinkin, että seurakunnan johtaminen ei ole vaikeaa, vaan se on mahdotonta. Jos me ei saada jumalallista apua siihen tilanteeseen. Jos me ei saa jumalallista ymmärrystä siihen tilanteeseen. Jos me ei saada sitä Herran pelkoa, että meidän täytyy toimia oikein tässä tilanteessa. Me voidaan tehdä kompromissia väärien asioiden kanssa. Ja me saadaan seurakuntaan tulemaan niin kuin ihmisiä. Mutta se ei ole Jumalan tahdon mukaista, vaan Jumala haluaa, että hänen sanansa pidetään kunniassa ja toimitaan sananmukaisesti. Efesolaiskirjassa 1:17, missä ylistetään Jeesusta ja hänen tuntemistaan, niin puhutaan tällainen 1:17. Anoa, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan. Eli me tarvitaan tämmöistä viisautta ilmestymistä hänen hengessänsä. Me tarvitaan sitä hengen ilmestymistä meidän elämässämme. Että Herra antaa meille viisautta ja ymmärrystä. Ja niin kuin mä sanoin tuossa, niin armolahjat on olemassa ja ne on tärkeitä, mutta nekin on vielä erilaisia asioita. Ne on vielä seurakunnan rakentamiseksi toisella lailla. Mutta me tarvitaan tällaista Kristuksen luonteen kaltaisuutta. Joskus ihmeteltiin, kun joku oli ja hänellä oli sellainen armolahja olemassa ja hän käytti voimallisesti oikea armolahjoja, mutta ihmisen hän oli sitten mahdottoman vaikea. Ja mahdottoman epäonnistunut, näin voisi sanoa. Että miten se voi olla mahdollista? Mutta se vei hänen niin kuin omalta työltään, vei pohjaa pois. Jos mä haluaisin ennen kaikkea, että mä olisin Kristuksen kaltainen. Ja että mä kasvaisin Kristuksen kaltaisuuden mielenmukaisesti. Muutama raamatun paikka tähän enää. Joonaksen 1. kirje, 4:1-3. Rakkaani, älkää jokaista henkeä uskoko, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta. Sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi lihaksi tulleeksi, on Jumalasta. Me voidaan ajatella tätä yksinkertaisesti siinä mielessä, että ihminen, joka elää Jumalan sanan mukaisesti, se on Jumalan hengestä. Mutta ihminen, joka ei elä Jumalan sanan mukaisesti, ei elä Kristuksen hengen mukaisesti. Ei elä pyhän hengen mukaisesti. Ei käyttäydy pyhän hengen mukaisesti. Niin hän ei ole Kristuksesta. Vaan siinä on sielullista, omaa mieltä, omaa halua. Ei ole Kristuksen halua, vaan omaa halua. Ja käytetään niin kuin Jumalan sanaa tai uskovaisuutta siihen, että ollaan jotakin. Käytetään tätä pomppulautana. Meidän seurakunnassa yksi sisar sanoi, joka on alusta asti ollut mukana, että kaksi ihmistä on yrittänyt seurakunnan kautta pönkittää omaa palvelustyötänsä. Sen tähden, että he on yrittänyt käyttää seurakuntaa ikään kuin ponnaisuuslautana omaan työhönsä. Ja mitä se on aiheuttanut? Ongelmia. Se aiheuttaa aina ongelmia. Se näyttää hyvältä, mutta taustalla siinä on jotain muuta aivan siinä tilanteessa. Se on kaikkea muuta kuin on. Se on sitä oman lihansa nostamista. Ja Matteus 24:4 sanoo sellaisen vielä tähän loppuun. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi heille, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Sillä monta tulee minun nimissäni sanoen, minä olen Kristus ja he eksyttävät monta.
Tästä voidaan sanoa, että moni tulee ja sanoo, että minä olen Jeesuksen seuraaja. Minä olen Kristuksessa. Ja eksyttää monta. Ja me eletään tätä tilannetta tänä päivänä. Moni sanoo, että hän on Kristuksen palvelija. He lähtee ja perustaa erilaisia lahkoja ja riitaantuu. Ja koska he luulevat, että he ovat jotakin, he luulevat, että heidät on kutsuttu johonkin erinomaiseen tehtävään. He luulevat, että ja he näyttävät siltä, että he ovat jotakin, mutta he eivät ole Jumalan hengessä, vaan he ovat jossain muussa hengessä. Rukoillaan.